Huomenta kaikille. On elokuun 4. päivä, kun mä kuvaan tätä. Ja aurinko paistaa, vähän on puolipilvistä. Tämän päivän ohjelmana on niin kuin apteekissa käynti ja kaupassa käynti. Sitten pitäisi kokkailla. Vaimo aloitti työt eilen yhdessä päiväkodissa taas. Hän on kiertänyt koko elämänsä eri päiväkodeissa. Ja mä teen. Tuossa keittelen mannapuuroa ja paistelen plättejä. Ja laitan kasviksi uuniin, että on ruokaa, kun hän tulee kotiin. Kävelyä. Tuli sit vielä semmoista lisäpiristystä, kun mä aloin näitä YouTube-juttuja tekemään. Mun alkuperäinen tarkoitus ei ollut esiintyä näin sitten ollenkaan, paitsi korkeintaan ehkä kasvot näyttää, että tämän näköinen mies kuvaa näitä luontofilmejä. Ja mä kuvasinkin siinä sitten aika nopeassa ajassa, niin iso osa tätä Naantali, kaikki tuolta nuo kumpaarivuoret ja Nunnalahdet ja kirkoympäristö, merisaliympäristö, vanhan kaupungin. Ne videothan on tuolla, tai täällä edelleen YouTubessa. Et mä en ollut kuvitellutkaan, että mä mitään puhun näissä. Mut se tuli enemmän siitä sitten, kun alkoi tulla sellaista palautetta ensin, että olisi kiva, jos puhuisin. Ja sit mulla alkoi itsellä tulla sellainen olo, että oli vähän kaikki tassit jo luonnon puolesta kuvattu tai tämmöttiin nähtävyyksiä. Et mä halusin itse tähän jotain lisäpiristystä tähän hommaan. Kovasti koukuttavaa on tämäkin. Ja miksei olisi, kun tää on niin kivaa. Aikanaan sitten, kun 26-vuotiaana se avioero tuli. Niin sit tosiaan, sit se mun siihen saakka, ainakin mun mielestä suht maltillinen juominen, sitten lähti käsistä seuraavaksi 10 vuodeksi lähestulkoon. Ennen kuin mä kohtasin Liisa. Siinä välissä, niin mulla oli joitakin lyhyempiä, vähän pidempiäkin suhteita. Mutta ei mitään sellaista, mistä mä olisin kokenut, että joo, että tää on nyt se juttu. Oikeastaan jokaisen sellaisen suhteen jälkeen niin mä olin entistäkin tyhjempi ja olo oli sellainen, että mä hakkaan ikinä enää löytää ketään mistään. Se oli hyvin yksinäistä aikaa ja jossain siinä välissä myöskin oli, mä en tiedä muistaa tätä kukaan edes enää, niin
kaikista tiedotusvälineistä pinnalla tämmönen sinkkupuumi. Oli sinkku sitä, sinkkuristeily ja sinkku tätä ja vaikka mitä sinkkuohjelmia. Ja jos ylistettiin sinkkuuden ihanuutta ja vapautta. Ja että se on merkki itsenäisestä ihmisestä, kun on vaan yksi ja mukamas nauttii elämästä ja jo. En mä tiedä, se oli mun mielestä jotain aivan karmeet. Jotenkin silloin tuli sellainen olo, että alettiin jopa joissakin yhteyksissä esittämään asiat niin, että ihminen, joka välttämättä tarvitsee parisuhteen, läheisriippuvainen. Se on toinen sana, jota mä oppisin vihaamaan alusta saakka. Hyvänen aika, maailman luonnollisen asia, että ihminen kaipaa rakkautta ja läheisyyttä ja parisuhdetta. Ja yhtäkkiä tuli sellainen olo, että pian varmaan perustetaan joku virasto, mistä täytyy erikseen täyttää joku hakukaavake, jonka jälkeen vasta kun virkailija tai useampikin virkailija käsittelee sen hakemuksen ja päättää, onko tällä ihmisellä oikeutta rakkauteen ja ihmissuhteeseen. Ehkäpä vielä siinä samassa yhteydessä olisi pitänyt käydä joku perinpohjainen lääkärin tarkastus ja psykologia, psykiatrian haastattelut, ettei vaan läheisriippuvainen, niin kuin sanottu, tai jotain muuta. Joka paikassa tuntuu, että tuotiin esille sitä, että on löydettävissä joku epänormaali sairas vinkkeli siihen, miksi joku ihminen haluaa elää toisen ihmisen kanssa. Aivan käsittämätöntä. Ja sitten jos haluaakin elää, niin sitten alkoi tulla näitä juttuja, missä tuotiin esille sitä, että jos onkin parisuhteessa, niin se ei tarkoita sitä, etteikö molemmilla olisi itsenään elämä. Jossakin television draamasarjoissakin ihmiset saattoi mennä naimisiin keskenään ja muuttaa sen jälkeen asumaan kokonaan toisella puolella maapalloa toisista. Toisilla oli työ toisessa suunnassa ja toisessa suunnassa ja tavattiin sitten kun kerittiin. No, nämähän on TV-sarjoja. Mun pointti on kuitenkin se, että mä aloin oikeesti itsekin joksikin aikaa epäilemään, että onko mä mukamas jotenkin kummallinen, kun mä vaan haluan yhteisen elämän jonkun kanssa ja ilman mitään sen kummempia konmervinkkejä. Jonkun sellaisen kanssa, jonka kanssa vaan kaikki on helppoa. Että ne elämät sopii yhteen ja tykätään samoista asioista ja halutaan elää samanlaista arkea. Ja eikä yritetä alistaa toista, eikä kampittaa toista, eikä olla ilkeitä. Eikä puhuta rumasti toisillemme, vaan kauniisti. Ja sellaisen elämän mä sit sain Liisan kanssa. Aivan uskomatonta. Niin kuin mä oon kertonut, niin me tavattiin Liisan kanssa tämmösen perinteisen kirjeenvaihdon kautta. Ja tehtiin treffit ja mä kerroin heti alusta saakka kaikki asiat niin kuin ne on. Mitä muuhun tulee ja mun elämä ja mun persoona. Mä päätin olla hyvin avoin, koska mä etin kuitenkin elämän kumppania.
halusi, että Liisa tietää kaiken mahdollisen. Ne rankimmat asiat mieluiten heti alkuunsa. Ja mä vieläkin ihmettelen, kuin rohkea hän oli, että hän uskalsi lähteä mun kanssa elämään yhteistä elämää ja luotti mun. Se luottamus nimenomaan oli mulle jotain ihan uutta. Mun ei ollut luottanut kukaan koskaan. Ja se, kun paljon hän arvosti mua mun kokemusten vuoksi ja mun persoonan eri puolien vuoksi. Mä olin tottunut, että mua halveksitaan niiden takia. Että hänellä ei ole mitään taustaa näille päihde- eikä peli- tai mielenterveysongelmille. Että ne oli kaikki hänelle ihan uusia asioita. Että hänen rakkaus mua kohtaan muutti mua kyllä hyvin perustavanlaatuisesti. Tai sanotaan ainakin sitten näin, että heti alusta saakka niin hänen rakkaus sai munsta mun parhaat puolet esiin. Sellaiset puolet, joita mä en ollut itsekään tiennyt, että musta on. Mikä mukaan voi olla hienompaa kuin rakastaa ja olla jonkun rakastama. En mä ainakaan keksi mitä komeampaa, tärkeämpää. Se on niin mahtava lahja, minkä voi elämältä saada. Et ilman Liisaa mun elämässä ei olisi kyllä oikeastaan ollut mitään sisältöä. Ikinä. Se olisi ollut pelkkää kaaosta ja sairastamista ja täysin tyhjänpäiväistä elämää. Sitten kun päästiin vielä näin hienoihin maisemiin asumaan, niin ei voi kuin ihmetellä, että miten ihmeessä musta tuli näin onnekas ihminen. Et muistan vieläkin, kun 3-14 vuotta sitten ensimmäisen kerran kävelin pitkin tätä rantatietä. Mä ajattelin, että ei voi olla totta. Ei tällaista ei voi olla olemassakaan. Tän tien pää lähtee tuolta. Sitten on meidän tykään noin, olisiko 400-500 metriä. Ja sitten siinä on se Taimo uimaranta. Tietenkin vielä. Heti siitä alusta saakka mä olin aina uimassa. Mä olin niin paljon kaivannut kaikki nuo vuodet, mitä mä olin silloin ryypännyt vaan ja elänyt sellaista sekavaa elämää. Mä olin niin paljon kaivannut vaan, kun pääsis kaiken sen paskan keskeltä pois. Mä olin niin paljon kaivannut, että mä vielä saisin hyvää ja kunnollisen elämän. Kun me sitten mentiin naimisiin Liisan kanssa muutama kuukautta myöhemmin, kun oltiin tavattu Maarian kirkossa, koska me haluttiin tehdä se Jumala silmiä alla, niin kirkko oli tyhjä siellä. Oli ainoastaan anoppi ja kaksi todistajaa, joista kumpaakaan mä en tuntenut. Ne häät oli täynnä rakkautta. Ja hyvin kauniit. Se
oli kaunein, mitä mä oon koskaan kokenut. Että mä sain aloittaa yhteisen elämän Liisan kanssa. Mä tiesin, että mun ei tarvitse enää koskaan tuntea itseäni yksinäiseksi. Eikä oo kyllä tarvinnutkaan. Ei yhden yhtään hetkeäkään.